mä oon huomannut, että mulle se on myös niin tosi energisoivaa, että tulee aina uuteen ympäristöön, eikä se ole aina se sama kauppa ja sama hyllyjärjestys ja samat asiakkaat ja samat ihmiset. Että aina kiva niin löytää tuota uusia paikkoja. Tykkää siitä. Joo, vähän sama juttu, että silleen saa itse sit valita vuorot ja se omien aikataulujen mukaan ottaa tai olla ottamatta. Mä oon vähän semmoinen, että mä en osaa pysyä yhdellä paikalla. Mä tarviin sitä erilaisuutta. Mä haluan oppia, mä haluan nähdä, että mitä niin kuin oikeasti ravintolamaailmalla on. Siis tämähän on se tulevaisuus. Niin kuin voi suunnitella elämää ja yhtä lailla sun tienestit on niin kuin kunnossa. Käytän järjestelmää tietysti, toimii erittäin hyvin. Joo, että siellä näkyy sun niin kuin työvuorot ja sit sä voit tosiaan sinne merkata, että et ole käytettävissä tai että työvuorotoiveita myös voi laittaa tietylle ajalle. Kun sä näet siitä sen suoraan, että ai niin tohon vuoroon pitää mennä ja näin, niin se on tosi helppo. Klikkaamalla näkee sen palkan siitä, että voi vaikka etukäteen laskea, että okei, paljon mä tuun saamaan tältä viikolta palkkaa ihan niiden perusteella. Niin kuin työntekijältä totta kai odotetaan joustavuutta aika lyhyellä aikavälillä, että se, että saa niin kuin 3 viikkoa etukäteen yleensä tietää sun työvuoroja, mutta sitten toisaalta, että ei myöskään pakko tehdä, jos ei pysty. Jos haluat olla 2 kuukautta, niin kuin olin nyt maalla, sitten mä tuun tänne ja sitten revitän käsistä. Sairaslomia tulee silloin tällöin, niin tarvitaan tuuraajia niihin. Sekä tietysti viikonloppuisin ja juhlapyhän aattona on kova tarve. Silloin kutsutaan sitten enemmän työvoimaa tilaajan näkökulmasta, voi sanoa, että se toimii aivan loistavasti. Sinne vaan lätkäsee vuorot ja kattelee, kun niitä pikkuhiljaa täyttyy. Jos hoidat työn hyvin, niin kyllä sä saat sitä työtä. Kyllä. Se on ihan niinku fakta, että pitää itse vaan olla karon verran aina aktiivinen. Ja sit kun sä hoidat sen sanotaanko kuukauden aikana sen, että sä saat vähän tonne ja tonne duunipaikkaan, niin kyllä sitä työtä löytyy. Joo, et vähän aktiivinen pitää olla.